Tervetuloa toukokuun planeetta uutisiin. Ja ihan aluksi hiukan hyviä uutisia. Ja niistä kertoo hiukan tarkemmin sitten Arto. Ja tässä edelleen on tämmöisen sosiaalisen tekijöiden kultainen kolmio käynnissä. Kiironin myötä Kiiron täydentää sen kultaiseksi kolmioksi. Ja mun nähdäkseni tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että on niin kuin helppo löytää semmoisia toimivia, auttavia sosiaalisia yhteyksiä. Et muutenhan tämä on sitten, voisiko sanoa, että aika tiukka paketti tämä toukokuu, kun tässä Venustakin tulee sitten tälle suurelle ristille täydentämään sitä. Ja silloin on arvomaailma kyseessä ja ehkä sitten ne läheisimmät ihmiset myöskin. Siinä niin kuin puntaroidaan monia asioita, että mikä on mukavaa ja mikä ei. Sitten toukokuu on erittäin jännitteinen kuukausi myös, lähinnä johtuen tästä Venuksesta, joka tänne tulee toukokuun puolivälissä aika tarkasti yhtymään Uranuksen kanssa. Ja samalla se tietystikin aktivoi tämän koko suuren ristin Plutoja. Tämä kultaisessakin kolmessa mukana ollut Jupiter ja sitten vielä Mars, joka perääntyy, on pikkuhiljaa siellä suunnittelee pysähtymistä ja lähtemistä taas liikkumaan eteenpäin. Eli tänne tulee näiden tekijöiden vara muodostuu tämä suuri risti, tai se on siellä päällä koko ajan. Mutta nyt toukokuussa tähän samaan kuvioon tulee Venus. Venus liittyy ja liitetään. Ehkä eniten näistä nopeista planeetoista kuitenkin maanjäristyksiin ja tällaisiin, jotka liikuttaa paljon. Päästään kuitenkin toukokuun aikana vähän seurailemaan, tutkimaan, että onko Venuksen tulemisella tällaisia samanlaisia vaikutuksia. Järähteleekö tuo maankuori ja osoittaako luonto sitten jollain tavalla mahtinsa tämän jakson aikana? Tähän tulee tosiaan tähän suureen ristiin sitten, niin kuin näkyy tässä, että tähän tulee vähän tämmöinen pyramidimuoto. Ja tämän suuren ristin aikana yllättäen nousee esille kriisi Ukrainassa. Ja mielenkiintoinen asia, josta ei ole puhuttu tämän kriisin yhteydessä, tai tietenkään ole, koska se ei kuulu niin valtamedian kiinnostuksen kohteisiin, mutta Venäjällä on jo vuoteen 2001 mennessä niin Venäjälle ja Ukrainaan on rakennettu kaikkiaan 17 isoa pyramidia, joita on tutkittu. Sehän oli silloin Neuvostoliitto siihen vuoteen 2001 saakka. Ja näitä pyramidivaikutuksia on tutkittu ja havaittu kerta kaikkiaan uskomattomia seurauksia sillä, että kun pyramidi rakennetaan johonkin, niin se maa-alue sen alapuolella ja sen ympäristössä puhdistuu saasteista. Samoin sillä on havaittu todella voimakkaita syöpää parantavia vaikutuksia, ylipäätään kaikkiin sairauksiin liittyviä vaikutuksia pyramideilla. Nämä täällä pyramidissa, kun siellä on säilytetty vaikka esimerkiksi tämmöisiä kiven järkäleitä, että kun nämä kiven järkäleet, joita on pidetty tietty aika pyramidissa ja ne on viety sitten vankilan pihalle, niin vankilassa ne väkivallan teot ja se rikollisuus oli vähentynyt 80%. Vaan eihän tiedetä miksi, mutta näin on ajateltu, että se johtuisi näistä pyramideista ja pyramidien voimasta. Nyt kun Neuvostoliitto ei enää ole ja tapahtui vallankumous, niin edelleen Venäjällä ja Ukrainassa on jatkettu pyramidien rakentamista. Ja tämä pyramidien rakentaja itse asiassa on ukrainalainen tutkija. Tohtori Aleksander Kolod aloitti suurten pyramidien rakentamisen Venäjällä ja Ukrainassa.
Ja vuoteen 2001 mennessä pyramideja oli rakennettu 17, 8 eri paikkaan Venäjälle ja Ukrainaan. Ja sitten kesään 2010 mennessä yli 50 pyramidia oli rakennettu ympäri maailmaa toki, mutta suurin osa oli kuitenkin yhä Venäjälle ja Ukrainaan. Ja näissä pyramidit on rakennettu ilman mitään metalliosia, koska sillä tavalla niiden koostumus tai niiden teho säilyy parhaiten. Pyramidit on rakennettu kultaiseen leikkaukseen, eli fiin suhteeseen 1:1,6:1:8, joka ilmenee usein elävien organismien kasvukuvioissa. Eli tällainen pyramidi tausta on Venäjän ja Ukrainan välillä. Ja nyt tämän, jollain tavalla, kun nämä asiat nousee esille, niin tulee mieleen, että onko nämä pyramidit ja näissä pyramideissa oleva uskomaton voima syynä Venäjän ja Ukrainan väliseen kriisiin. Kuvio pyramidi-ilmiön pääsee tutustumaan sitten myös osallistumalla tuonne Saarijärven kesäleirille. Kulta-aika elämää valossa. Siellä rakennetaan tällainen pyramidi ja tutkitaan sen vaikutuksia leiriläisten keskuudessa. Ja kokonaisuudessaan tällainen tämä suuri risti, niin sen lisäksi, että se järisyttää tätä maankuorta, niin se järisyttää ihmismieltä. Ja toukokuu on erittäin voimakas ja myöskin varmasti aggressiivinen kuukausi kaiken kaikkiaan. No, se mikä on toukokuussa sitten tietysti hyvää tämän kultaisen kolmion lisäksi, niin on se, että toukokuussa julkaistaan astrokalenterista viritetty versio. Niin tosiaan astrokalenteri on nykyään sitten vähän erinäköinen. Se on tämmöisiä jänniä merkkejä täällä ruuduissa. Merkit tulee siitä, että kun sitten tänne astrokalenteriin menet, jos sinulla jo se on, tai jos ei ole, niin voit ottaa siitä ilmaisen 2 viikon kokeilujakson. Ja sen jälkeen sinne voi lisätä henkilöitä. Täällä on seurattavat henkilöt, että sä voit seurailla omasta astrokalenterista läheisten ihmisten astrologisia tunnelmia. Ja nämä tekstit on kirjoitettu sillä tavalla, että ne pyrkii tukemaan kunkin menossa olevaa aikaa. Eli ne antaako ohjeita lukijalle. Ei niinkään kerro, että mitä ihmiselle konkreettisesti on tapahtumassa, vaan että millä tavalla voi tukea läheisiä ihmisiä heidän elämässä. Tästä kun painaa täältä lisää uusi henkilö, niin täältä pääsee sitten lisäämään henkilön laittamalla tänne vaan ne tarvittavat tiedot. Eli sitten se tuo tänne karttapankkiin, josta voi täältä tästä seuraa käyttäjää kalenterissa kohdasta, kun klikkaa, niin sitten kun tämä henkilö lisätään tuonne, lisää vaikka tästä tämmöisen AS-henkilön, niin voidaan lisätä sinne kalenteriin, ja sitten kun me mennään sitä kalenteria katsomaan, niin siellä tämä AS-henkilö näkyy sinne kalenterissa yhtenä näistä 10 seurattavasta henkilöstä. Esimerkiksi täältä voi valita jonkun ystävistä. Minä voisin vaikka ottaa tuosta rakkaan vaimoni ja klikata hänen nimeen, niin sitten täältä näkyy, että minä päivinä hänellä on sellaisia tapahtumia, joista voisi olla jotain apua minulle. Ja nyt esimerkiksi täällä 29. päivä toukokuuta on tällainen teksti, että kaikki ei tosiaan ole aina sitä, miltä se näyttää. Ja nyt ystäväsi Eija saattaa kompastella omiin epärealistisiin haaveisiinsa. Viisasta on olla puuttumatta asiaan millään tavalla. Hän selviää parhaiten ihan omilla oivalluksillaan. No, tässä voi vaan todeta, että no nyt ei ole paljon tehtävissä, että parempi on pysyä vaan pois tieltä. Tällainen versio astrokalenterista. Ja itse koen tämän
todella niin kuin mielenkiintoiseksi ja sellaiseksi, että se auttaa ymmärtämään omia perheenjäseniä ja totta kai antaa tietyn semmoisen näkökulman myöskin ystäviin, että minkälainen vaihe siinä elämässä saattaa olla menossa ja ennen kaikkea ehkä se, että millä tavalla mahdollisesti voi auttaa tai tukea ystävää siinä tilanteessa, mikä hänellä sillä hetkellä on.